aika poikkeuksellista, että saa kokea oopperassa kaksi keskeistä roolia ja hypätä roolista toiseen. Että ehkä usein, jos nuorempana tekee jotain pienempää roolia ja sitten kun ikää tulee ja kokemusta, niin voi isompaan rooliin samassa oopperassa siirtyä. Mutta nyt pääsen kokemaan nämä kaksi roolia molemmat ja mulla on nyt näkökulma Kimmosta, miten Kimmo koki Kullervon elämän ja hänen lähiympäristön ja ne tapahtumat, ja nyt sitten pääsin hyppäämään Kullervon saappaisiin. Tässä vaiheessa Kullervo on minulle vielä hämärän peitossa, että luotan, että lavalla se sitten muodostuu, mutta ne teemat on totta kai siellä taustalla ja niitä miettii. Siellä on rikkinäistä menneisyyttä, siellä on myös sitä hyväksymisen ja rakkauden etsimistä. Ja totta kai se koston teema siellä koko ajan väijyy sitten myöhemmin taustalla.